alakerrassa ja meillä oli emäntä sitten tytärten kanssa yläkerrassa. Ja mä olin siinä varmaan pari tuntia katsellut televisioa. Ja sitten niin mä soitin Katjalle yläkertaan, että etteikö te tuu alas ollenkaan. Ne istu siellä vielä kynttilän valossa, kun eihän ne tiennyt, että sähköt oli tullut takaisin. Joo, mä kattelin täällä televisiota. Eihän ne tiennyt, kun ei ollut mikään valo päällä siellä.